Me ollaan Rapojärven rannalla ja Itä-Suomessa ja kotikunnassa ja ollaan meillä kotona. Pieneen tietenkin piti saada oma ramppi ja eihän mulla eikä isällä ollut minkäänlaista juu minkälainen pitää olla, niin se oli enemmän sitä, että meikä kattelin vierestä, kun faija rakensi, kun oli yksi skeitattavansa valmis, sit mä aloin skeittaa vaan sitä ja sitten jonkunlainen rakennettiin, niin siitähän tuli ihan liian jyrkkä ja siinä aloin skeittaamaan ja opettelin kaikki temput sellaiseen aika vaikeeseen ramppiin ja se oli siinä varmaan jonkun ehkä 5 vuotta ja nyt se on purettu siitä pois ja sitten tossa about vuosi sitten varmaan, niin ajattelin, että mitäköhän vähän erikoista voisi tehdä kesällä ja sitten tietenkin se pitää liittyä skeittaamiseen ja suomalaisuuteen, niin piti vähän upgradea sitä takapihan ramppia. Idea noissa SRS oli just se, että palautetaan sitä, että minkä takia se skeitataan ja se ei ole vain sitä duunin tekoa, vaan että se on sitä hauskan pitämistä, mitä se on ollut aina ja tulee olemaan, että se on se, että pitää hauskaa ja nauttia siitä. Say.